Maikka täältä Uudenmaan TE-toimistosta. Oletko jo tutustunut palkkatukeen? Palkkatuki on rahallinen tuki, jota TE-toimisto voi harkinnan mukaan myöntää työnantajalle, kun se palkkaa työttömän työnhakijan. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että jos sinulla on mahdollisuus palkkatukeen ja olet löytänyt sopivan työnantajan, TE-toimisto voi maksaa osan palkkauskustannuksistasi työnantajalle palkkatukena. Palkkatuki voi olla 30, 40 tai 50% palkkauskustannuksista. Työnantajana voi toimia yritys, yhdistys, kaupunki, kunta tai kotitalous. Kenelle palkkatuki on tarkoitettu? Palkkatuki on tarkoitettu sellaiselle henkilölle, joka on ollut pitkään poissa työelämästä tai jolla on vielä harjoiteltavaa ammatillisessa osaamisessa. Palkkatukea voidaan myöntää myös silloin, kun työsuoritusta alentaa vamma tai sairaus. Asiakkaani muutti Suomeen vuonna 2010. Ennen muuttoa Suomeen hän oli juuri suorittanut tutkinnon loppuun omassa kotimaassaan ja ehtinyt tehdä jo töitä omalla alallaan. Muutettuaan Suomeen hän pääsi heti TE-toimiston kautta kielikursseille. Kielikurssit olivat tehokkaita. Asiakkaalla oli kova halu omaksua uusi kieli ja sitä kautta löytää sopiva työpaikka. Asiakkaan opinnot sujuivat hyvin. Pari vuoden jälkeen koulutus kuitenkin keskeytyi, koska perheeseen syntyi vauva. Tuore äiti jäi kotiin äitiyslomalle ja myöhemmin hoitovapaalle. Perhe kasvoi edelleen ja kotona vierähti lopulta muutama vuosi. Koska suurin osa ystäväpiiristä puhui asiakkaan äidinkieltä ja asiointi kodin ulkopuolella sujui helposti englanniksi, niin kielitaito ei enää kehittynyt ja myös jo opitut taidot painuivat pikkuhiljaa unohduksiin. Asiakas käynnisti työnhaun, kun nuorimmainen lapsi täytti 3 vuotta ja aloitti päiväkodissa. Oli aika palata taas työelämään, mutta tilanne ei ollut helppo, koska suomen kielen taito oli päässyt ruostumaan. Hän oli kuitenkin päättänyt, että siinä vaiheessa, kun lapset ovat aloittaneet päiväkodin, hänellä on taas enemmän mahdollisuuksia opetella kieltä ja etsiä oman alan työpaikkoja. Hän otti yhteyttä TE-toimistoon ja pyysi tapaamista oman vastuuasiantuntijansa kanssa. Tapaamisen aikana keskusteltiin asiakkaan tilanteesta ja toiveista ja keskustelun aikana tuli esiin paljon uusia mahdollisuuksia. Eniten asiakasta miellytti ajatus osaamisen ja kielitaidon parantamisesta työkokeilun kautta. Tapaamisen jälkeen asiakas alkoi aktiivisesti etsiä sopivaa työkokeilupaikkaa ja otti yhteyttä useisiin yrityksiin. Hyvin nopeasti hän löysi juuri sopivan paikan ja asiakas toimitti työkokeilusopimuksen TE-toimistoon. Molemmat osapuolet sekä asiakas että yritys olivat hyvin tyytyväisiä. Asiakkaan toiveista teimme jatkosopimuksen työkokeiluun. Hän oli ollut erittäin tyytyväinen työhönsä ja myös hänen kielitaitonsa oli samaan aikaan parantunut. Hänelle esiteltiin mahdollisuus palkkatukeen. Asiakas oli innoissaan mahdollisuudesta ja kertoi siitä myös työnantajalleen, joka haki tukea TE-toimistosta. Työkokeilun loputtua asiakas aloitti koko päivä työn samassa yrityksessä. Palkkatukityö voi olla kokoaikaista tai osa-aikaista. Työsuhde voi olla määräaikainen tai toistaiseksi voimassa oleva. Jos palkkatuki kiinnostaa sinua, keskustele oman vastuuasiantuntijasi kanssa TE-toimistossa. Jos sinulla on mahdollisuus palkkatukeen ja löydät sopivan työnantajan, tämän jälkeen työnantajasi täyttää palkkatukihakemuksen sähköisessä palvelussamme. Sen jälkeen me otamme sen täällä palkkatukiyksikössä käsittelyyn. Ota rohkeasti meihin yhteyttä. Onnea työnhakuun!